Ai summerkarmorit, ostettava talo versio 2.5. No niin, eli tää on nyt sitten versio 2.5 tästä talosta. Tää on se sama talo, mikä aiemminkin on ollut videolla. Mutta huomattavin muutos tässä on se, että tässä on vaihdettu tää. Tässä on aiemmin ollut tämmönen vähän könkön näköinen pensasaita, niin tämmöseen tiiliaita, jossa säännöllisin välein on tommosia pilareita. Samoin talon tekstuureja on uusittu ja mitä katon sitä päivityslogia siellä Morisivustolla, niin lähes kaikki tekstuurit on pistetty täysin uusiksi. Mennään nyt tutustuun tähän taloon itsensä. Jumalauta! No niin, nyt on Oakley-tori pois täältä. Ja tosiaan, mun täytyy tässä vaiheessa sanoa, että minulla on nyt uudet kuulokkeet ja täytyy nyt ajatella, että ääni olis parempaa. Mutta joo, jatketaan tätä talon tutustumista. Täällä on pistetty uusiksi tämä, näin tää lattia. Tähän vaihtuu nyt puulattia. Sitten keittiössä sen sijaan on tässä keittiöön hyvin sopivat kaakelit. Tää on ihan tää keittiö. Sitten yksi muutos, mikä aika merkittää tää keittiö, sen tänne on lisätty tämmönen hella, mutta hellaa ei voi käyttää. Sitten tosta kytkimestä, niin kuin kaikissa muissakin huoneissa, niin syttyy valot. Siis täällä oli muuten se kytkin tän huone tossa. Aika jännä, että noissa kytkimissä noin voimakkaan kuuloinen ääni. Tollaan siinä on nyt valo päällä. Sitten täällä nyt ei ole sellaista mitään erityistä muuta kuin että lattia pistetty täälläkin uusiksi. Sitten tänne niin tätä on muutettu siinä mielessä, että tänne on lisätty tietokonepöytä ja siinä kun katsoo tarkemmin, niin siinä on näköjään Windows XP:n sulkeutumisruutu. Mun mielestä kyllä Windows XP:tä ei ollut 95 vielä julkaistuna, se tuli paljon myöhemmin. Joku Windows 3.1 on kyllä saattanut olla. En oo kyllä ihan varma. Mulla on joskus ollut aikaa sitten XP, mutta siitä on vuosia aikaa ja senhän jälkeen minä vaihoin tuohon Windows 7. Täällä tää tietokone, mikä tässä on, niin tää näyttää kummallisen modernilta tän aikalaisiin tietokoneisiin nähden, kun ajattelee, että millaisia tietokoneita olisi ollut 95. Aika jännä, että tässä ei näytä olevan yhtään levykeasema tässä tietokoneessa. Viisihän todennäköisesti tietokoneessa nimenomaan oli levykeasema, mutta tolle nyt ei voi mitään. Mites sitten tää alakerta täällä näin? Alakerta nyt ei oo lattia lukuottamatta kokenut suuria muutoksia. En tiedä, oliks se jo siinä versiossa 2.3, että
tää on niinku muuttunut tämmöseksi näin, että tässä on pelkkää lavuaaria. Tuonne kun katsoo, niin ei tuosi mitään erityistä. Multa jäi nyt toi kamera tohon ja kamera ei oo ainakaan puonnu mihinkään alas tosta. Ei mene siinä toi. Tässä kylä ja niin vaikka joku amispoika siinä meni tuossa läheisellä tiellä ohi. Petteri on siis sen toisen kuskin nimi, se ei olla se amisliippis. Tää ei oo kokenut muutoksia, tää autotalli. Taas päälle lentomovi. Tosta niin. Eilen tästä otin kuvia, mutta mä olin tää eilen jo huomannut ja syy miksi mä aiemmin tästä julkaisuun videota, niin oli siinä kun oli vähän toi vatsa kipeenä. Sille ei oikein voinut mitään, nyt se ei oo enää kipeä. Siis vatsa. Niin ja sit merkittävin muutos sen takaa ihan alueelle, niin on se, että tänne on lisätty nyt tämmönen grilli, jossa on tässä aika hieno kaakeloinni tossa noin laitettuna. Tossa kaakeloinnissa ne näyttää kyllä enempi tiiliskiven osilta. Siinä on aika hyvin laadittu minussa toi. Mikä liehökötys. Joku tulisi ja se kyllä on, mutta miten se liittyy sitten grilliin? Onko se joku, että tohon päälle tulee joku, että voi niinku jotain kuumentaa. Tossa on kai semmonen, että voi myöhemmin ehkä ton kanssa jotenkin myötä vaikuttaa. Ei vielä. Siellähän lukee siellä sivullakin, että tää on vasta niinku niin sanotussa alfa-versiossa tää koko päivitys, että tää kokee vielä muutoksia lisää tulevaisuudessakin. Tää on vähän kummallisesti tehty tossa toi noin tuo. Olis saanut portaikon kohtaa muuttaa sillä, että se ei olisi enää kauhean tommonen leveä ja tossa saisi olla tässä kohdassa mieluiten semmonen katosmainen osa meinaa, jos sataa, niin se sadevesi ihan valuu sitten tänne sisätiloihin, jos ovi on auki ja alkaa sataa. Mä just muuten huomasin, että jos tässä talossa menee nukkumaan ja herää, niin se joukkeutu siihen pieteen kirveen kanssa. Siellä menee. Toki siinä muuten menee. Se on Petteri, joka tossa kaahailee. Yleensä sama ruma savupiikku. Täällä on muuten muutoksia, mutta tämä sitten. Elikkä täällä ei ole muuten sinänsä muutoksia tässä näin tässä kasveissa, mutta tänne minä olisin kyllä itse suonut tänne takapihalle, että täällä olisi joku semmonen viherä tätä aluetta.
olisi niinku Suomen olosuhteisiin tyypillisiä kasveja. Esimerkiksi tässä kasvaisi vaikkapa jasmiinipensas. Tai sit semmosia koristeellisia marjapensaita. Tai sit tässä menis tää talon seinustaa pitkin. Se olis semmonen joku kuin muratti. Tosiaan kuten sanoin, niin tää talo on vasta alfa-asteella niinku koko tonttikin. Tollai. Uimalla se ei ois kyllä kokenut mitään suuria muutoksia, että se siinä edellä on ne samat toiminnot ja siinä on se katkaisija, mistä siihen saa valot sitten, jos pimeällä siinä käy niinku pulikoimassa. Tällai. Tää oli sit tässä.